Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Välillä on vähän tämmöisiä käytännön uutisia hyvä tai saro toimenpiteisiin ryhtymisestä puhua, kun monet ovat valittaneet, että kännykän akku kuluu nopeasti ja asioita ei kerkeä oikein tehdä ennen kuin se akku on loppu ja sitten se akku loppuu välillä hyvinkin yllättävissä tilanteissa. Ja sitten se on aika hankala löytää paikka, jossa se akku vaihdetaan, niitä on, mutta sille myöskin tulee hintaa. Joka tapauksessa se, että kännykkä jalkkaa toimimasta jossakin kriittisessä tilanteessa, niin se on erittäin, ei ainoastaan kiusallista, vaan voi olla myöskin hyvin vaarallista. Vaikka lapsi on jossakin, joutuu johonkin onnettomuuteen tai ongelmin pulaan, hänen kimppuunsa hyökätään tai jotakin, ja akku on loppu ja hän ei pysty viestittämään tai sinulle tulee hätä ja sun pitäisi viestittää hätänumeroon. Ja nyt kun sitä on analysoitu, niin minkä takia ne akut nykyisin aika nopeasti, niistä se virta loppuu. Ja siihen syypääksi on löytynyt ainakin yksi merkittävä syypää. Sen lisäksi, että niitä akkuja ladataan, sanotaanko satunnaisesti, ja ei noudateta sitä, että niitä ei pitäisi ihan loppuun asti päästää niitä akkuja. Mutta joka tapauksessa niin on tämmöinen lista laadittu näistä ohjelmista, 10 tärkeintä ohjelmaa, joita yleensä ihmisillä on siellä puhelimessa ja jotka käyttävät GPS-paikan niistä. Eli ne koko ajan paikantaa teitä ja se kuluttaa akkua aivan tavattoman paljon. Jokainen sen ymmärtää. Ja näitä ohjelmia mä luettelen teille.